On ilo ja kunnia pyytää tänne eteen Sibelius-lukion kamarikuoro, ja he esiintyvät meille seuraavasti. Annetaan aplodit, he tulevat tuolta ylhäältä. Tervetuloa! Jätti kuisen, taattaa, niin jäädä haattaa.
En tiedä, pystyykö tämmöisien musiikkielämysten jälkeen enää puhumaan, mutta he olivat siis Sibelius-lukion kamarikuoro. Heitä johti Reijo Aittamäki, joka on johtanut heitä 4 vuotta. Annetaan vielä kerran heille ja elämää varten. Lämmin kiitos ja hyvät kutsuvieraat, tästä kun tokenee, niin nyt meillä on mahdollisuus 15 minuutin pieneen välihetkeen.